Hei, nimeni on Eija Syrjälä. Olen toiminut opinto-ohjaajana viimeiset 10 vuotta. 15 vuotta olen toiminut maahanmuuttajien kanssa ensin opettajana ja sitten opinto-ohjaajana. Olen myös 2 opiskelevan nuoren miehen äiti. Suurella osalla nuorista menee mielestäni hyvin, mutta niille, kenellä menee huonosti, menee todella huonosti. Meillä on nuoria, jotka tarvitsevat paljon erilaista apua. Jos nuori tietää, mitä haluaa ja uravalinta osuu oikeaan, hän usein pärjää hyvin. Perusasteen opinto-ohjaajilla on tässä asiassa suuri merkitys. Nuoren parissa työskentelevän pitää olla helposti lähestyttävä. Nuorella pitää olla matala kynnys tulla keskustelemaan aiheesta kuin aiheesta. Ja nuoren kuulemiselle täytyy löytyä aikaa. Esimerkiksi tätä opinto-ohjaajan työtä tehdään täysillä nuorten puolesta ja suurella sydämellä. Luottamuksellista kohtaamista. Sitä, että tarvittaessa asiat pysyvät myös 2-keskisinä. On hyvä olla nuoren kanssa mielestäni samalla tasolla, mutta silti muistaa oma asemansa aikuisena. Ihmisläheisellä ja sydämellisellä asenteella pärjää mielestäni pitkälle. Yhteistyö antaa voimia ja uskoa. Täällä meillä on hyvä keskusteluilmapiiri työkavereiden kanssa, johon kuuluu eri alojen ammattilaisia. Myös verkostoyhteistyö, esimerkiksi sosiaali- ja nuorisotoimen ja TE-toimiston kanssa on tärkeää. Tätä työtä ei kukaan voi tehdä yksin, yhteistyöllä tässä onnistutaan. Tiedon välitystä ja jakamista voidaan aina kehittää. Olisi hyvä, että jokainen nuorten parissa työskentelevä sisäistäisi nuoren polun, eli nuoren mahdollisuudet ja vaihtoehdot yhtenä suurena kokonaisuutena. Näin osattaisiin aina vähintäänkin ohjata hänet oikeaan paikkaan. Nuoret mielestäni tiedostavat, että nuorisotakuu on heille mahdollisuus päästä eteenpäin. Ymmärretään, että jollei esimerkiksi opiskelupaikka heti aukea, apua ja ohjausta on tarjolla. Mielestäni yhä harvempi nuori haluaa jäädä ainoastaan oleilemaan. Nuoret haluavat ammatin ja ymmärtävät kyllä, että jollei esimerkiksi opiskelu kiinnosta, on keksittävä jotakin muuta. Onnistumiset kantavat nuorta elämässä. Ne antavat uskoa omiin mahdollisuuksiin. Luovat motivaatiota ja innostusta. Mieleeni on jäänyt tapaus maahanmuuttajien opinto-ohjaajana. Oppilaalla oli hyvin huono kielitaito ja hän pääsi juuri ja juuri kouluun sisään. Lisäksi hänellä oli ongelmia asumisessa, toimeentulossa ja muissa asioissa. Hyvällä tsempillä kuitenkin hän valmistui ammattiin. Sitä onnistumisen tunnetta, kun opiskelija juhlavaatteissaan otti vastaan tutkintotodistuksen, en unohda koskaan. Kannattaa tarkkailla ja miettiä omia menetelmiään, miten helposti lähestyttävä itse on. On hyvä muistaa, että nuoret ovat kaikki erilaisia, että toiset nuoret tarvitsevat useammin ja enemmän tsemppausta kuin toiset. Lisäksi täytyy pitää itsestään ja omasta jaksamisestaan hyvää huolta, että jaksaa olla nuorille läsnä ja heidän tukenaan.